No niin, hyvää päivää kuulijat. Tällä kertaa mä selitän taas kerran pelkästään tähän audioon. Ei ole mitään video tälläkään videolla. Niin tää video käsittelee, mä teen tämmösiä überpitkiä pohdintavideoita. Mä tykkään näistä, se tykkääks kukaan muu näistä, niin en tiedä, ei ole niin väliä. Tää video tai tää audio käsittelee nyt hahmokehitystä, kun mä äsken tein maailmanrakennuksesta. Niin tää käsittelee taas hahmokehitystä. Eli kun meillä on hahmoa, pitää lähteä siitä aina liikenteeseen, että on tämmönen ajatus siitä, että on person, sitten on time ja sitten on place, eli henkilö, paikka ja aika. Meillä on aina joku henkilö jossain paikassa johonkin aikaan. Joten lähdetään siitä liikenteeseen, että on hahmomotivaattoreita. Hahmoilla on erilaisia tavoitteita. Ja nämä tavoitteet, että hahmo haluaa jotain, että mä selitän tässä video tai tässä audiossa luultavasti hirveästi esimerkkejä erilaisista hahmoista. Hahmoilla on yleensä tavoitteet. Niin kuin, se on aika selvä juttu. Jos sulla on vaan semmoinen hahmo, joka on silleen, no ei mun mitään tavoitteet, niin onko se kovin mielenkiintoinen? Ei välttämättä. Voi olla. Voi olla, mutta ei välttämättä. Että jos miettii, että mikä on Frodon tavoite Tar-sormusta herrasta, no se saa sen sormuksen ja sitten sen on määrä tuhota sen. Se on se tavoite. Sitten jos miettii, mikä on Harry Potterin tavoite, niin se on määrä tuhota se Voldemort. Ja sitten siinä on niitä välitavoitteita, että jos miettii esimerkiksi viisasten kivi, sen pitää saada se viisasten kivi. Sitten siinä on se salaisuuksien kammio, niin se pitää tuhota se iso käärme sieltä. Ja, no en muista, mitä siinä Azkabanin vangissa piti tehdä, mutta kuitenkin ymmärrätte, että jokaisessa on niitä välitavoitteita, jotka me vievät Potteria. Potter. Onko se muuten se kirjailija kelannut, että se nimi voisi olla paljon minun Harstoner. Ihan vittu sama, niin Harstoner, niin Harstonerin niin kuin se Voldemort-tavoite on se päätavoite, mutta sitten siinä on niitä subtavoitteet, ymmärrätte samalla tavalla videopeleissäkin on ja muuta. No sitten Skywalkerilla on se määrä tuhota niin kuin, no kaikissa näissä on se sama, mikä näitä yhdistää näitä tarinoita, niin pitää tuhota se paha. Sitten jos mennään animen puolelle, niin Luffyn tavoite on löytää One Piece aarre. Koska Luffy vaan haluaa löytää sen. Luffy, jos miettii Luffy hahmona, niin Luffy kiinnostaa mysteeri. Se haluaa tietää. Kun se alkaa se One Piece, niin kuin se jos miettii niitä ensimmäisiä jaksoja, niin se on aina se hyvä se opening, missä on se Goldie Roger on siinä niissä käsiraudoissa, ja sitten sanoo sille, että se jätti sen aarteen sinne Grand Line, sinne, mikä se on se, sinne, onko se niinku Grand Line, se The End of Grand Line, tai joku semmoinen, sinne jätti sen, ja menkää hakemaan se. Niin se lähtee heti siitä, että meillä on se selvä tavoite. Joku One Piece, se on se sarjakoko nimi, mutta meillä on se selvä tavoite. Luffylotte on selvä tavoite. Ja mä sanoin, että tämä tarinan toimii, koska mä katsoin One Piece melkein 700 jaksoa. Kyllä se toimii, mutta sitten siinä jossain vaiheessa mä olin silleen, en mä kiinnosta löytää One Piece. Ei mua kiinnosta niin paljon. Enkä mä tiedä, sen tarinassa on kyllä opetuksia aika, tai se tarina on aika suuri opetus kokonaisuudessaan elämästä. Että ainakin muuhun on vaikuttanut hirveästi. Tuskin olisi totuus, että syö ilman One Piecea. Niin.
jos mennään eteenpäin anime maailmassa, sitten on Hunter x Hunter, niin Hunter x Hunterissa Gonin toi tavoite on olla vitun kova metsästäjä. No, mutta se, mitä metsästäjä meinaa Hunter x Hunterissa, niin on ihan eri juttu sitten. Sitten Kurokano basketissa, niitä tavoite on lähden vitun hyviä siinä koripallossa. Sitten Bakumanissa sen, onko se Shironi, olikohan se niin, oliko se nimi Shironi, niin sen tavoite on olla vitun hyvä mangapiirtäjä. Tää on yleensä shounen animeissa se niinku ihan niinku pääjuttu, että sulla on se pääasiallinen tavoite on olla vitu hyvä jossa. Mun mielestä, no ok, mä voin sanoa, että mä oon kattonut shounen animeet ihan hirveästi ja ylipäätään animeen, niin musta tuntuu, että tää näkyy mun elämässä nykyään aika paljon. Just siinä, että minkälainen tyyppi mä oon. Niin mä oon niinku suomalainen, jolla on japanilaisen ihmisen arvomaailma vähän niinku siinä mielessä, että mä oon hirveän suorituskeskeinen ja muut. Mut sitten, hetkinen, mennään syvemmälle tähän meidän ongelmaan. Sitten jos miettii hahmoja muit, niin, no se, jos miettii tosielämän ihmisiä, niin mitä kaikki tavoitteet sulla voisi olla? No se, että sä haluat olla vaikka viturikas. Tai sitten, että sä haluat olla, sä haluat vaikutusvaltaa tai naisia tai jotain. Ja näiden kaikkien ympärille pystyy rakentamaan hahmoja. Se on yleensä se tarve, jonka se, niin kuin ympärillä pystyy rakentamaan sen hahmon. Et jos esimerkiksi mä nyt haluaisin rakentaa itsestäni semmoisen hahmon, niin mikä tarve mulla sitten olisi? No se voisi olla, se on aika tylsä rakentaa hahmoa sellaisesta jostain taiteilijasta, joka haluaa olla vaan taiteilija. Ja sitten se haluaa kans... se haluaa vaikka mitä. Siis kyllä mä nyt oikeesti haluan vaikka mitä, mutta se, että haluuks mä silleen niin kuin aikuisten oikeesti sitä, niin en mä tiedä sitten sitä siitä, mutta silleen, että hahmoilla on yleensä jokin tavoite elämässä. Jokin motivaattori. Että jos miettii, että jos sä lähdet vaikka kouluttautumaan johonkin, niin sulla on se tavoite, että sä kouluttaudut siihen ammattiin, se on se sun tavoite. Mut tää ei niin ruususta, tai tää ei niinku semmoista. Mut sit jos miettii, niin sit on näitä jotain tarinoita esim. Niinku... No varsinkin jossain romanssijutuissa, niin no niin, niissäkin on tavoite, on aina se toinen hahmo. Eli tavallaan tarinoiden ydin on se, että meillä on hahmoja ja niillä on niitä päämääriä ja sitten me seurataan. Kun meidän omassa elämässä ei ole mitään mielenkiintoista. Tämän takia mä en enää nykyään hirveästi katso mitään, niin kuin, tai oikeastaan ollenkaan. Mä en niin kuin, ole kattonut elokuvia vitu pitkään aikaa. Oikeastaan ainoa fiktio, mitä mä kulutan itse nykyään, niin on kirjallisuus. Mutta muuten niin ei vaan ole silleen, niin kuin kiinnostusta, kun on niin paljon omia tavoitteita. Nämä hahmot, niin näillä on sitten niitä tavoitteita. Mutta jos mä mietin, että minkälaisen hahmon mä itse haluaisin kirjoittaa, niin mulla on ollut vaikka mitä. Mulla on ollut semmosia, jotka haluaa valaistua ja semmosia, jotka haluaa vitusta rahaa. Ja sellaisia, no mä en tiedä, onko mä kirjoittanut semmoista ultimate hedonistia, joka haluaisi vaan ihan vitusta naisia ja sellaista. Ei välttämättä, pitäisi varmaan, mutta... Mut sitten
mulla ei vaan oo sellaista hahmoa vielä, mut mitä muut hahmoja voi keksiä, mitä muut ihmiset voi haluta. No, esim. Että se hahmo haluaa vaikka mennä maailman ympäri. Sillä on semmoinen tavoite, maailma, että se haluaa mennä maailman ympäri ja sitten on joku, ja sitten se haluaa saavuttaa sinne jotain. Ja vaikka mitä, ja sitten ihmiset kiinnostuu, kun sulla on joku tavoite, niin sitten ihmisiä kiinnostaa se. Kiinnostaa seurata niitä kamppailuja, että miten tämä hahmo nyt pääsee siihen tavoitteeseensa. Jos miettii noita Final Fantasy-pelejä, niin niissä ainakin 13 oli tää idea, että niillä oli se merkki, se, oliko se Falsia vai mikä se oli, ne oli brändätty jotenkin, ne oli brändätty, Lightningkin oli brändätty, niin ne oli brändätty jotenkin, ja sitten niitä oli määrä kai päästä siitä eroon, siitä merkistä tai jotain tämmöistä. Joku tavoite siinä kuitenkin oli. Ja monesti shounen anime alkaa just silleen, että selitetään se päähahmon tavoite ja silleen, ja sitten sä seuraat sitä sit siinä. Se on vähän semmoista, niin, no eskapismia siinä mielessä, että kenellä muulla on aikaa kuin sellaisella, jolla ei ole niin elämää, niin sit seurata jonkun fiktiivisen hahmon elämää, niin en tiedä, mutta... tai todellisenkin hahmon. Niin tämän takia mä en ymmärrä esimerkiksi vlogaamista. Vlogaamista heitetään nyt ihan off topicia, että esimerkiksi, että onko Niilo 22 vaikka elämässään jokin tavoite. Niin en tiedä. Tai Pasi Viheraho. No Pasi Viheraho oli, se radio ja muut. Mutta niinku silleen meinaan just tätä, että onko meillä tosielämä ihmisiä sitten välttämättä niinku tavoitteet samalla tavalla kuin nämä niinku semmoisia grandiooseja tavoitteet. Että mun nähdäkseni mitä grandioosimmat tavoitteet sulla on, niin sitä parempi ihminen sä oot. Että kannattaa pitää tavoite silleen korkealla tässä elämässä, mutta silleen, niin... Mä oon nyt sanonut ton sanan tavoite varmaan 1000 kertaa tässä. Miten muuten se voisi niinku... Että onko jossain Slice of Life animeissa niillä hahmoilla mitään tavoitteet? No ei. Niinku... No ei silleen. Joo. Se on muuten ihan totta, että mä mietin tässä, kun mä hirveästi tykkäsin sellaisesta animesta kuin The Aria. Yksi viimeisimpiä animeita, mitä katsoin, niin oli semmoinen kuin Aria Animation. Tykkäsin Aria Animationista ihan hirveästi ja sitten mä mietin sitä siinä, että miksi. Niin siinä oli just se, että kun ei Aria Animationissa oikeastaan ollut niillä hahmoilla hirveästi mitään tavoitteet. Ne vaan niinku ajelehti. Ne vaan ajelehti. Et mulla oli varmaan siinä vaiheessa mun elämässäkin vähän semmoinen vaihe, että mä vaan niinku, no mulla oli kyllä, mä kyllä siinä rupesin parantaa siinä vaiheessa, kun mä muistan, kun mä sitä katoin, niin rupesin suhtautumaan mun elämään vähän niinku vakavammin, kun mä olin jo siinä ollut jonkun ehkä vuoden silleen selvinpäin, niin mä rupesin suhtautumaan siinä vaiheessa mun elämään paljon vakavammin kuin ennen, mutta mä olin kuitenkin vähän silleen vähän kauhean vaille, että mihin mä nyt on menossa, niin silleen, niin siinä niillä hahmoilla ei ollut kyllä mitään tavoitetta. Ei ne halunnut olla mitään parhaita kondoljereja, vaikka ne nyt sitä siinä tekikin, ja siinä vakuvattiin niiden hahmojen interactioniin, ja mä veikkaan, että monet ihmiset tyytyy elämässäkin vaan tällaiseen juttuun, ja voi olla, että se on elämäntyylin ehkä parempi, tai siis siinä mielessä nautinnollisempi ainakin kuin sellainen niin kuin esim. Mun elämäntyyli, että mä vaan niin kuin pieksen itteni koko ajan eteenpäin jossain asiassa, mutta silleen, niin...
No okei, tuli mieleen semmoinen japanilainen kirjailija tästäkin kirjasta, sitten taas ihan toisesta ääripäästä semmoinen japanilainen kirjailija kuin Natsuo Kirino, niin Natsuo Kirino on semmoinen, ja sillä on muitakin kirjoja, mutta muita en ole lukenut vielä, mutta sillä on semmoinen kirja kuin Out, ja Outin päähän pointti on se, että Outissa on semmoinen nainen, joka on ihan vitu silleen leipääntynyt se hommansa, se on töissä jossain Eines tehtaasta jossain semmoisessa, joka tekee niitä bentoaterioita. Se on töissä sellaisessa. Ja sitten jossain vaiheessa se saa semmoisen diilin, että jos se palottelee jollekin rikollisengille ja hävittää sellaisen ruumiin, niin se saa hirveät rahat siitä. Ja sitten se rupeaa selvittämään niinku sitä. Tai itse asiassa se meni silleen, että sillä oli semmoinen ystävä siinä tarinassa, ja se ystävä siinä tarinassa, miten se meni, se meni silleen, että siinä se ystävä niinku jossain vihapäissään vissiin tappoi sen miehen tai jotain, ja sitten niitä piti hävittää sen ruumista tai jotain, niin se oli just semmoinen mielenkiintoinen tarina siinä mielessä, että mikä oli niiden hahmojen tavoite siinä. Niin oli just se, että ne ei jää siitä kiinni, siitä teosta. Niin siinä oli se pakenemismotiivi. Niin. Ja siinä vaiheessa mun elämässä, kun mä luin sitä Out-kirjaa, niin mulla oli just semmoinen fiilis, että nyt alkaa tässä mun elämässä tulee sellainen vaihe, että mulla on niinku hirveä semmoinen epätoivoinen fiilis, että siinä vaiheessa mä rupesin totuus, että se vaan niinku oikeasti rakentaa, niin mulla on semmoinen vitu epätoivoinen fiilis, että voi vittu, että kun tuntuu, että ne maalliset asiat menee niinku kaatuu päälle siinä vaiheessa. Mut vielä ollaan hengissä kuitenkin, niin siinä vaiheessa luin siitä kirjaa, ja se oli ihan mielenkiintoista, mutta sillä niille hahmoilla oli sitten sellainen motiivi. Ja sä voit kirjoittaa tarinan melkein mistä vaan, koska jos sä oot sellainen, että no okei, mä tiedän, että kirjoitan tarinan vaikka semmoiset ihmiset, joka haluaa vaikka valaistua, ja sitten mä kerron siitä, kun se vaan istuu. No eihän siitä kovin mielenkiintoista tarinaa tule, mutta tai voi sitä tulla, ei se varmaan kiinnosta, niin no voi sitä tulla mielenkiintoinenkin tarina, mutta just tätä meinaa, että meillä on alkupiste ja sitten meillä on loppupiste. Sitten meillä on aika selvän se, jos on loppupiste siinä vaiheessa, kun me ollaan alussa. Nyt mä tajun, miksi niin monet kirjat feilaa. Kun mä luen sen takakannen ja on silleen, meillä on tämmönen hahmo ja sit sille käy kaikenlaista. Niin kun tää on hirveen usein, niin kun mä luen jonkun takakannen, niin on se, että meillä on tämmönen hahmo ja sit se vedetään tämmöseen juttuun ja sit tässä käy kaikenlaista. Ja sit mä luen sen silleen niin kuin about skimmaan siitä siinä niin kuin silmillä, niin on silleen, joo, onks tässä jotain punaista lankaa tässä teoksessa. ja sit kun sitä ei aina oo. Se on sit ajelehtimistä. Niin toi on mun mielestä just se ongelma. Et jos siinä ei ole mitään punaista lankaa, siinä niin kuin ei varmaan tässä mun videossakaan oo. Mut se ei haittaa. Se haittaa. Mulla on oikeus tehdä tällaisia juttuja, koska mä päätän, mitä mä teen, niin sit sitä on niinku hankala, kun ei niinku oo semmoista, mä haluun saavuttaa tämän, mitä tämä hahmo haluaa saavuttaa. Siinä pitää olla semmoinen fuusioituminen sen hahmon kanssa, että meillä on niinku samat tavoitteet tässä tämän hahmon kanssa.
tuossa jossain vaiheessa luin sellaista, kun on tämä Haruki Murakami, onko se Haruki? No mutta Murakami kuitenkin, luin sen kirjaa, sitä Komturin surma. Ja se oli hyvä kirja, mutta mä veikkaan, että mä tykkäsin siitä sen takia niin paljon, koska sen päähenkilö oli taiteilija. Ja mä oon nyt ruvennut etsiä tällaisia kirjoja, jotka käsittelisivät niinku taiteilijoita, niinku kaunokirjallisuutta. Niinku, en meinaa sille elämänkerrallisia, vaan sellaisia niinku vaikka fiktiivisiäkin tarinoita niinku taiteilijoista. Kun mä oon niin inestossa taiteessa, niin se oli mielenkiintoinen kirja. Ja siinä mua ei haitannut se. No sillä oli se tavoite kyllä sillä hahmolla, että sen piti maalata se muotokuva. Mutta muuten se oli aika semmoista niinku ajelehtimista. Semmoista ajelehtimista, että ei sen silleen. Sillä oli, niin. Se ei haitannut mua siinä vaiheessa. Mutta tänään tuli käyty tuossa kirjakaupassa ja huomasin, että sitten Murakamilta oli tullut joku uusi kirja. Tai käsitin, että se oli uusi semmoinen, mikä se oli, joku tanssi. Niin mä katsoin vaan niitä hahmoja ja olin silleen, mikä se päähenkilö oli? Se oli hetkinen. No jotain se kuitenkin siinä kirjoitti. Jota se kirjoitti? Oliko se joku journalisti vai ei? Ei se mikään journalisti. Aha, se oli joku arvostelija. Mikä vitu arvostelija se oli? En mä muista. Oliko se joku ravintolakriitikko tai jotain? En mä vittu tiedä. Tää on just tää, että jos sä et niinku saa sitä sun asiakasta kiinnostumaan siitä sun hahmosta, niinku about siinä heti, kun sä oot siellä kirjakaupassa, niin eihän se mene kaupaksi. Niin katteli sitä siinä ja sitten oli silleen, joo, no, katsoi sitä. Tämä on tämmöinen tarina, jossa tälle tyypille tapahtuu tapahtumia. Mutta sitten mä olin silleen, että ok, tämä on vaan semmoinen tavallinen ihminen. Niin kuin tämä on just tämä. Nyt mä tajusin, kannatti tämäkin video tehdä, niin mä tajusin, että mikä tässä on tämä ongelma, niin on se, että mä veikkaan, että niin kuin valtaväestöön vetoo enemmän semmoiset tarinat, jos on joku tyyppi, jolla on joku ammatti tai jotain, ja sitten se vaan niin kuin tapahtuu jotain radikaalia, ja sitten sen on pakko, niin kuin just tämä Hero's Journey juttu, että siinä elämässä tapahtuu jotain, mikä pakottaa sen menemään sitä ovesta läpi. Mutta tämä on mun mielestä, mun omasta mielestä, niin tämä on just semmoinen juttu, mikä mua ei kiinnosta niin paljon. Koska jos mä mietin itseäni ihmisenä, niin mä oon sitten taas enemmän semmoinen tavoiteorientoitunut ihminen. Niin mä haluan lukea mielelläni enemmän semmoisia kirjoja, jossa niillä henkilöillä on niinku visiota. Että mä en halua lukea sellaista, että oli tämmöinen tyyppi ja sitten yhten päivän. Ja sitten yhten päivän oli tämmöinen kalastaja, ja sitten yhten päivän se sai monnin. Niin tämä ei oikein kiinnosta mua. Niin mä just meinaan, että jos lähdetään siitä liikenteeseen, että on vaan joku ihan normityyppi. Normityyppi, just joku tollanen ravintolakriitikko tai jotain. Tai sitten joku olipa kerran Pauli. Pauli oli lakimies. Ja sitten kun Paulilla oli tämmönen keissi, niin sitten yhtäkkiä siinä kävi sellainen juttu, että kun Pauli sai semmoisen keissi, ja sitten siinä keississä, ja sitten just ymmärrätte tälleen, että Paulin tavoite elämässä ei ollut päätyä siihen keissiin. Eikä ollut päätyä siihen, mitä siitä keissistä seurasi. Että sitten se keissi voisi olla semmoinen, että Pauli tapaa vaikka jonkun rakastajattarensa sitten siinä. Ja sen rakastajattaren nimi on sitten vaikka toi Caroline. Caroline-juttu, kannattaa katsoa mun Caroline-jutut. Mä tykkään Caroline-hahmosta. Niin
niin ymmärrätte sen, että jos lähdetään tuolta asentelta liikkeelle, niin se ei ollut hänen tavoitteensa elämässä. Hänellä ei ollut visiota, vaan se vaan tapahtui. Niin tämä ei ole mun mielestä mielenkiintoista. Tämän takia mun mielestä niin kuin hahmot tai ihmiset tässä tilanteessa tosi ihminen, siis esimerkiksi joku Steve Jobsin tarina tai esim. vaikka Linus Torvaldsin tarina tai Vincent van Goghin tarina tai ihan sama, näiden ihmisten tarinat, ne on hirveän mielenkiintoisia mun mielestä, koska näiden ihmisten elämät ei vaan tapahtunut. Niiden elämässä ei yhten päivän tullut vaan joku ihminen ineen tai joku tapahtuma. Ja sitten ollut silleen, että perustappa Apple. tai silleen. Niin se ei niinku ollut sellaista. Niillä oli niinku enemmän se visio, että ne haluu, niinku Steve Jobsilla oli se, että niinku semmonen ylätason visio, just että se halusi muuttaa maailmaa. Mut jotenkin kuitenkin niillä ihmisillä oli semmoista sisäistä drivea. Eikä niitä tarvinnut vetää silleen siihen, että siihen seikkailuun silleen mukaan. Niin voi olla, että kun mä itse oon tämmönen tyyppi, niin suuri osa tarinoista ei enää pysty vetoon muuhun silleen. Ja siksi mä tykkään enemmän lukea niinku tollasta nykyään. Et niinku tollasista hahmoista ja sit tollasista ihmisistä, joilla on joku visio. Et mä voisin kirjoittaa just sellaisen. Niin kuin mä oon pitkään miettinyt, kun mä oon lukenut paljon kaikkea yrityskirjallisuutta ja muuta, niin mä haluaisin kirjoittaa jonkun ehkä semmoisen tarinan semmoisesta fiktiivisestä niin kuin yrittäjästä, jostain startupista tai jostain, ja sitten niin kuin siitä, että miten siitä tulee vitun menestynyt. ja mä haluan, joo, se voisi olla sitten semmoinen hahmo, nyt kun mä oon puhunut näistä hahmoista, niin nyt mä voisin lähteä tässä ideoimaan jotain hahmoa. Niin se voisi olla vaikka sellainen. Että se on vaikka semmoinen yrittäjä. Tai semmoinen, että se haluaisi niinku yrittää. Se on semmoinen, sovitaan, että se on lähtökohdeltaan vähän semmoinen tyyppi, joka ei ole ollut niin menestynyt. Mutta sitten se ajattelee, että musta voisi tulla vitun menestynyt. Miten musta tulee vitun menestynyt? Ja sitten se menee kysyä sellaiselta, kysy sellaiset gurult, joka on vitu menestynyt. Se on menestyjäguru tai menestymiskuru. Ja se varaa sille semmoisen ajan ja silleen. Ja sit se menee sinne menestyjägurun toimistolle. Ja menestyjäguru sit kysyy sieltä, että mitä sä haluisit tehdä sun elämässäsi. Ja sit se jäbä, joka haluaisi perustaa sen startupin, niin on sit silleen, että mä haluaisin perustaa semmoisen yrityksen, joka tekisi musta vittu menestyneen. Ja sitten toi toi menestyjä guru on sitten silleen, että ai sä haluat siis menestyä. Ihan vittu hyvä tavoite. Toi on semmonen, mitä kaikille ei oo. No, mitä sä meinasit saavuttaa tuon sun menestyksen? Ja sitten se jäbä on siis silleen, että mun pitää varmaan tehdä joku tuote, joka sitten on sellainen, josta ihmiset tykkäis ja haluaisi ostaa sen. Ja mun pitäisi tehdä sillä rahaa ja rikastua ja sit musta tulisi vitun menestynyt. Ja sit se on sille, ai vitsi, sä oot kyllä menestyjä. ja sit sillä, että sillä olisi se tavoite siinä ja se haluu menestyä. Se haluu olla ihan vitun menestynyt. Joo. Ja sit siinä voisi käydä silleen, että kun se hinkkaa jotain tuotetta, jotain protoa, sit sen autotallis vaikka, kun ne yleensä menee silleen, ja silloin vaikka joku yksi kaveri siinä, niin se kaveri on ihan hirveä nörtti vaikka, tai ihan sama, mut kuitenkin ne tekee jotain tuotet, vähän niinku Steve Jobsin meiningin, ja sit jossain vaiheessa tää menestyjä, joka haluaa menestyä, se jätkä, se päähenkilö, se on se päätavoite, menestyä, se haluaa olla vitun menestynyt.
ja sen elämässä ei ole mitään muuta kuin se, että se haluaa olla vitun menestynyt. Jos sitten tuu vitun menestynyttä, niin se on ihan nobody. Ja se haluaa olla somebody. niin siinä vaiheessa, sitten jossain vaiheessa, kun se vaan kävelee vaikka kadulla tai jotain, niin sitten siinä on semmoinen laatikko kädessä. Tai laatikko siinä edessä, ja sitten siinä laatikossa on ihan jotain, siinä on vaan just niinku, mitä siinä voisi olla just jotain osia sit niihin, siihen uuteen laitteeseen, niin rakentaa vaikka teleporttia. No okei, vedetään tämmöisen semmoisen skifi-menestymisen tarinaksi. Se jäbä rakentaa teleporttia, ja sitten sillä on semmoinen nörttikaveri, että tuli mielessäkin stage gate, mutta okei, tehdään tästä semmoinen vähän stage gate -tyylinen, että sillä on se nörtti kaveri, joka ei tässä tilanteessa ole läski, se on vitu fiksu. Ja sitten on tämä menestyjätyyppi, joka on enemmän niin kuin Steve Jobs. Se haluaa menestyä, mutta se on fiksu, mutta se on eri tavalla fiksu. Ja sitten siinä vaiheessa, kun se kävelee siinä kadulla, että jos mä mietin, että tää lähtisi tälleen, että eka se tapaa menestyjä gurun, ja sitten se on silleen, että se säilittää sen päätavoitteen, mä haluan olla vitu menestynyt, mä haluan menestyä. Ja sitten menestyjä guru, että ok, ja sitten silloin se kaveri, ja sitten ne on silleen, että no ok, ruvetaan kehittää teleporttia, että miksei. No sitä ei ainakaan kukaan keksinyt, jos keksittäisiin, niin luultavasti me menestyttäisiin aika paljon. Luultavasti oltaisiin aika vitun menestyneitä ja ei varmaan tarttisi miettiä, mitä kaupasta sitten ostaisi ruoaksi siinä vaiheessa. Että voisi törsätä niin vitusti. Voisi ostaa vittu luomun banaanejakin välillä. Se oli taas viittaus teiskeittiin. Niin sit siinä jossain vaiheessa sovitaan nyt silleen, että kun mä tykkään tosta Caroline-hahmosta, niin se tapaa Caroline. Caroline tulee sitä vastaan siinä kadulla, kun se kantaa sitä laatikkoa, missä on vitusti kaikki niinku työkaluja sit siihen, tai kaikki niinku tämmösiä tarvikkeita sit sen teleportin rakentamiseen, ja tapaa Caroline siinä. Ja sit Caroline jostain syystä, kun Caroline on jotenkin kiinnostunut kaikenlaisesta, ja sit se aina välillä kyselee ihmisiltä, että mitä te oikein teette, niin kysy sieltä, että mitä tuossa laatikossa on, ja sit se vaan sanoo silleen, että no, että mä haluan menestyä, ja mä rakennan teleporttiin. Toi silleen, aika yksinkertaista. Moi, mä haluan menestyä, ja mä rakennan teleporttiin. Liitytkö joukkoihin? Ja sitten Caroline on siinä silleen, että ai menestyy haluat. Ja sitten jotain kautta nämä sitten rupeaa vaikka sitten niin kuin siinä vähän seurustelee. Ja sitten toi niin kuin Carolineille menestyminen ei ole sitten niin tärkeet. Caroline on silleen, niin kuin, sitä ei kiinnosta menestyminen niin kuin ollenkaan. Tai kyllä sitä kiinnostaa menestyminen tietyllä tapaa, mutta ei sitä kiinnosta niin paljon. Ja sovitaan, että Caroline on sitten vähän maakissa kurisun näköinen silleen, no niin, mä oon selittänyt, minkälainen Caroline on, niin sitten kun ne menee sitten siinä jossain vaiheessa, niin kuin esittelee tuolle nörtille sitten Caroline, ja sitten nörtti on silleen, että kiinnostaako sua teleportit, ja sitten Caroline on silleen, joo, ja sitten menestyjä kysyy, kiinnostaako sua menestyminen? Ja sitten se on silleen, no en mä tiedä, ei oikein. Ja sitten se nörtti on silleen, no ei muakaan kiinnosta menestyminen, mua kiinnostaa teleportit. Ja sitten ne on silleen, että no okay, kaikki kiinnostaa teleportit, mutta menestyjä kiinnostaa menestyminen. Niin sitten siinä käydään semmosia keskusteluja, että onko menestyminen sitten niin tärkeet. Ja sitten ne toteaa, että no, että jos me täältä saadaan toimia, niin meistä tulee vitun menestyneet, mutta jos ei, niin sitten meistä ei varmaan tuu. Niin. Ja sitten Caroline siinä voi olla semmoisia kohtauksia, missä Caroline ja sitten toi menestyjä halukas sitten keskustelee just siinä siitä, että onko se niin tärkeä, että sitten menestyy. Ja sitten kuitenkin menestyjä halukas on sitä mieltä, että kyllähän se on vitun tärkeä asia. Kyllähän se on tärkein asia elämässä on menestyminen. Ja sillä. Ja mitä siinä sitten käy? No ne voi varmaan kehittää sen teleportin.
saako ne se kehitetty? Tuleeko menestyöstä menestyä? Niin kuin keksiikö se, miten teleportaatio toimii? Mitä siinä käy? Niin kuin mitä siinä käy? En mä tiedä, mutta jotenkin Caroline liittyy siihen teleportin keksimiseen. Keksimiseen ihan vitu vahvasti. Niin. Joo, siinä käy silleen, että ne vahingossa kun ne kehittää sitä teleporttia, niin sitten kun menestyjä halukas ja sitten... Mitkä sun etunimi olisi menestyjä ja sit sun sukunimi olisi halukas? Menestyjä halukas. Niin, kun menestyjä halukas sitten jossain vaiheessa se nörtti kaverinsa kanssa on silleen, että Caroline, että me halutaan nyt testata tätä teleporttia, että me lähetetään sut nyt semmoiselle exoplaneetalle. Ja sitten Caroline menee siihen exoplaneetta teleporttiin ja sitten ne saa sen teleportattua siihen. Mutta sitten siihen laitteeseen tulee joku vika. Ja sitten siinä vaiheessa, kun se kuvataan niin kuin televisioidaan se maailman ensimmäinen teleportaatio. Ja Caroline sitten jotain kautta lähettää sieltä exoplaneetat viestiä. Sitten, että joo, täällä mä nyt oon. Että täällä on tämmöisiä sinisiä tyyppejä. Ja silleen ja sitten lähettää sieltä jonkun kuvan vielä Instagramiin. Niin. Siinä vaiheessa, kun se ei pääse sieltä enää takas, niin siinä vaiheessa, kun menestyy ja halukkaasti, tulee ihan vitu menestynyt. Ja sit kans tosta nörtisti, joka kehitti menestyjä halukkaan kanssa, tulee ihan vitu menestynyt. No niin vitu menestyneet, että sellaista menestystä ei ole ikinä nähty edes täällä maapalloa. Niin kun ne on niin vitu menestyneitä, niin sit jotenkin toi menestyjähalukas on kuitenkin aika masentunut. Että kun se menee sinne uuteen kotiinsa, joka on vitu överiä, sillä on ihan vitusti rahaa ja kaikkea, ja kaikki tuntee menestyjähalukkaan, niin sit se on vaan silleen, voi vittu. Että voi vittu, Caroline meni sinne ja... Ja sitten se vaan menee sinne ja syö ihan vitu hyvän illallisen ja kaikkea muut siellä se asunnossa ja tuijottaa vaan sen elokuvan lopussa sitä seinää sit ja sitten on silleen niin kuin ajatteleva Caroline ja sitten on silleen, voi vittu ja sitten on silleen tajuu siinä vaiheessa, no ei ehkä menestyminen ollutkaan niin tärkeää. Ja sitten se on silleen, että sitten soittaa sille nörtille, että meidän kyllä pitää vittu saada se Caroline sieltä takaisin. Ja sitten tässä vaiheessa just niin kuin menestyjä halukkaan se päätavoite sen elämässä niin kuin muuttuu, että sen pitää saada se Caroline sieltä vittu takaisin. Kun se tajus, että se rakasti Caroline niin paljon enemmän kuin sitten menestymistä. Ja sitten sen jälkeen siitä tulee se tarinan päätavoite. Mutta Caroline lähettää sieltä, että ei, täällä on ihan kiva olla, täällä on näitä sinisiä tyyppejä, ja niin sitten se lähettää aina Instagramiin sinne niitä kuvia ja kaikkea muut, ja me sitten menestyjä halukassa silleen, voi vittu, nyt se haluaa elää siellä, ei saatana, voi vittu, ja sitten menestyjä halukas miettii, että pitäisikö meidänkin nyt sitten päästä sinne jotenkin, kun vaikka teleportaatio toimii, niin sitten niillä menee vaikka monta vuotta siinä, että ne saa sen teleportaation taas toimia. Ja siinä vaiheessa se rupeakin toimii. Ja sitten kehitetään menestyjä halukas ja toi nörtti ja muut. Ja sitten yritys, joka rakentuu niiden ympärille, jonka nimi on vaikka, sen nimi on Instaport. Niin Instaport on sitten niinku... Tällainen, niin jo Instagram, Instaport, niin sille pääsee sitten portaalle, niin porttaamaan niin eri puolille maailmankaikkeutta ja silleen. Niin niistä tulee kanssa ihan vitusti enemmän vielä menestyneitä kuin ennen. Ja siinä vaiheessa ne pääsee sitten takaisin Caroline, tai siis ne pääsee sinne Carolinen luo. Mutta eihän niiden rahat edes käy siellä planeetalla, niin ei ne ole siellä menestyneet. Mutta sit menestyjä halukas sanoa Carolinelle, vaikka ne on siinä planeetalla, että meidän pitäisi nyt kyllä mennä takas. Että Caroline, että nyt mennään. Ja sitten Caroline on silleen, että ei, mä haluan elää täällä. Täällä on paljon kivempaa olla. Täällä ei tarvii edes rahaa.
täällä ei tarvii edes olla menestynyt. Ja sit menestyjä halukas on silleen, oikeesti, täällä ei tarvii edes olla menestynyt. Ei vittu, tähän on vittu täydellistä, ei vittu Caroline. Ja sitten ne muuttaa sellaiseen pieneen, kun se planeetta, mihin ne menee, jos on niitä sinisiä tyyppejä, niin se on vähän niin kuin semmoinen, no se muistuttaa jotain Hawaiia, niin sitten ne on vaan siellä. Ja sitten jossain vaiheessa siinä menestyjä halukas, sit, kun se on päässyt Carolinein luo, niin sitten tajuu. No ei se Caroline ollut kyllä niin tärkeä, että mun kyllä pitää keksiä nyt tälle mun elämälle joku muu tavoite. Ja sitten se istuu masentuneen niin kuin about joku 5 seuraavaa vuotta sitten sen rannan, siinä on semmoinen ranta, siinä kun niillä on se hutti siinä, missä ne elää Caroline, niin sitten menestyjä halukas tai sen hetkinen menestyjä, kun se onnistui siinä menestymisessä, niin ei se ole enää menestyjä halukas, mutta se on kuitenkin menestyjä halukas, niin, niin se on sitten siinä ja se kelaa, että niin kuin varmaan 5 vuotta ihan vitu masentuneena, että vittu, nyt mulla on Caroline, niin sit mä oon vitu menestynyt, mutta en mä oo silti tyytyväinen, että voi vittu, että mitä mä nyt keksin. Ja sit Caroline tulee sieltä hutista ja sit on silleen, että mitä sä täällä masentelet? Ja sit sanoo silleen, että no kun mä en oo vieläkään tyytyväinen. Mä luulin, että jos mä saan Caroline ja sitten jos musta tulee vitu menestynyt, niin sit sen jälkeen mä oon tyytyväinen, mutta en mä oo. Sitten vaan on siellä pääpolvissa ja on silleen, että en mä oo kuitenkaan tyytyväinen tähän piirissä. Miksi mä en oo tyytyväinen, vaikka mulla on kaikki ihan vitu kondikses. Ja sit Caroline ei ymmärrä, miksi ei oo tyytyväinen, mut sit siinä vaiheessa se on silleen, että sun pitäisi varmaan mennä ehkä terapiaan. Ja sit se on silleen, niin, joo, ok. Ja sitten se menee, mutta ei siitäkään mitään hyötyä. Ja noinhan se sitten menee se elämä, että se on paljon mielenkiintoisempaa silloin, kun sulla on joku tavoite, kuin sitten, kun sä oot saavuttanut se. Että sitten se on loppu. Että jos miettii tuota tarinaa, niin sit kun sillä on Caroline saanut niin kuin sinne ja sitten ne elää siellä hutissa ja sitten ne on vitun menestyneitä, niin sitten se on saavuttanut kaiken, mitä se halusi, mutta sitten toisaalta sillä ei ole enää mitään tavoitteita. Siis se on vitu masentunut. Niin tämän takia mun mielestä meidän hahmoilla tulee olla niin mahdoton tavoite, että se ei tulikin saavuttaa sitä. Tämän takia mä oon keksinyt tähän mun omaan elämääni kaikenlaisia tämmöisiä ihan överitavoitteita. Että esimerkiksi se, että no ensinnäkin se, että mä haluan olla vitu menestynyt, mutta tää on semmoinen, mikä ei ole överitavoite, tää on ehkä ihan toteutettavissa, mutta sitten, että mä haluan kehittää teleportin. No tää on aika vitusti paljon vaikeampi tavoite kuin se, että haluan olla menestynyt. Ja sitten on se, että mä haluan jäädä taiteen historiaan. No tääkin on semmoinen hyvin grandioosi tavoite, mutta mulla on sen takia näitä grandiooseja tavoitteet, koska nämä on vähän niin kuin masennuslääke silleen, koska ne, on hyvin vaikea saada saavutettua. Niin on vittu tärkeää, että aina niin kuin, esimerkiksi jos miettii vaikka Elon Muskia, niin Elon Muskilla on ihan vitulliset tavoitteet. Just sen takia, että se ymmärtää nämä asiat vähän samalta kantilta, että sulla pitää olla vitulliset tavoitteet, niin sit sua eikin masenna, koska sulla on aina jotain, mitä kohti sä meet. Että Elon Musk on sen takia sankari, mutta jos sekin nyt keksisi teleportin ja sitten saisi Caroline ja kaikkea muuta, no on sillä varmaan jo kaikki ihan kunnossa siinä mielessä, mutta ei sillä Caroline oikeella ole, niin ei se varmaan silti olisi siltikään tyytyväinen. Niin sitten siinä vaiheessa sillä on tässä ihan eri tavoite, sillä sen tavoite ei ole enää menestyä, eikä sen tavoite ole saada Carolinea, vaan sen tavoite, tai niin kuin saada Carolinea uudestaan sieltä, niin se tavoite ei ole se, vaan sen tavoite on olla tyytyväinen, kun se ei ole tyytyväinen. Ja sitten sen jälkeen se menee sitten siellä uudella planeetalla, tai ehkä vanhalla planeetalla, millä liian planeetalla, niin siinä menee semmoisen, mikä se on, tyytyväisyysgurun luo ja kysyy sieltä, että miksi mä en ole tyytyväinen. Ja tyytyväisyysguru sitten selittää silleen, että,
No, että se johtuu siitä, että se on vähän sellainen juttu, että kun sulla on joku tavoite, niin sitten kun sä meet sitä kohti, niin sitten kun sä oot saavuttanut sen, niin sitten sulla ei enää ole sitä tavoitetta ja sitten sun pitää keksiä uusi tavoite. Niin luulet sä, että tuommoisella mentaliteetillä susta voi tulla ikin tyytyväinen. Ja sitten se on silleen, no mä oon nyt tässä tuhlannut sitten sun sanoman mukaan aika vitusti aikaa. Ja sitten menestyjäguru on silleen, no tavallaan olet, mutta toisaalta se, mitä sä oot tässä nyt tehnyt, niin se on kanssa niinku auttanut sut unohtamaan niinku sen tosiasian, että näinhän tämä menee. Ja silleen, niin menestyjäguru on taas sitten ihan eri, eikö siis... Valaistuja guru on taas sitten ihan eri mieltä. Ja sitten siinä vaiheessa se miettii silleen, että okei, että sä meinaat sitä, että mä en niinku tee menestymiselle enkä Carolinelle yhtään mitään, kun en tee mua tyytyväiseksi. Ja sitten se sanoo silleen, että no se on kyllä ihan totta, että sä niillä mitään tee. Ja sitten se on silleen, että voi paska, voi vittu. Tuli kyllä tuhlattua elämääni taas vittu näihin, että voi vittu, että mitä mä nyt teen. Ja sit se tää on just näin masentavaa, jos tarinat olisivat totta ja sit loppujen lopuksi tulisi aina se Yoda, joka sanoisi, että toi mitä sä teit oli ihan turhaa. Tuo olisit vaan istunut alas. Ehkä tämän koko pohdinnan niin kuin tavallaan tarkoitus oli se, että, niin kuin, että kun on nämä tarinat, niin jos meillä on jotain, jota kohti me niin kuin mennään, niin ollaanko me ikin silleen nykyhetkessä ineessä, niin se riippuu siitä, millä mentaliteetillä me tehdään. En tiedä. Mut en osaa sanoa tästä muuta. Tämä on semmoinen asia, mitä mä oon hirveästi yrittänyt miettiä, että miten mä luon semmoisen ei-stereotyyppisen hahmon, tai miten mä luon ylipäätänsä tarinan, joka olisi niinku mielenkiintoinen. Ja minkälaiset hahmot siinä niinku pitäisi olla. En mä tiedä, mulla ei se kulttimetsän tarinoita, mä en ole vieläkään kirjoittanut sitä kunnolla, mulla on se karkea visio siitä tarinasta, mutta siinä se tavoite, tai niin kuin mä rakensin silleen sillä ajatuksella, että Luna oli se päähenkilö siinä, niin se lähtee siitä, että Luna on se kultti, ne jäsenet katoo jonnekin ja hänen pitää sitten löytää ne uudestaan. Ja sillä on selvä tavoite. Hän haluaa löytää sen kultin jäsenet, kun ne on kadonnut. Niin tavallaan sä ymmärrät sen lopun jo siitä alusta. Niin sitten siinä tulee se, jännitys, että tapahtuuko se vai ei, ja sit siinä on se journey sit sinne niin kuin loppuun asti. Niin tollasista, niin kuin, jos mä ite mietin, että mä jotain tarinoita haluan lukea, niin noin mä ne haluan lukea, tai tommosista mä tykkään. Että nyt mä oon jostain syystä niin kuin törmännyt tällaisiin kirjoihin, jotka ei ole yhtään tällaisia. Että mä en ymmärrä, mitä tässä nyt on käynyt. Että mä oon valinnut ihan hirveän huonoja kirjoja nyt, mutta ei se mitään. Mä en ole vaan löytänyt oikein semmosia autoreita, jotka ehkä ajattelis samalla mentaliteetillä kuin minä, että... Silleen. Mutta joo. Tää oli tämmönen pohdinta nyt hahmokehityksestä. Mitäs mä nimeän videon? Pitää tehdä tämmönen muistutus tähän loppuun, että mä muistan mitä mä nimeän tätä. Vaikka että...
tämän nimi voisi olla hahmokehityksen ABC. No kun tässähän oli periaatteessa hahmokehityksen alkeet sille. Ja sitten tietenkin pitää sanoa se, että minkälainen tyyppi se on, niin se pitää jotenkin niin kuin näkyä siinä persoonassa. Että se ei voi olla silleen, että se tyyppi on joku just niin kuin, että se vitu menestyjä kandidaatti tai menestyjä halukas, niin on sit se olisi sitten niin kuin silleen, niin kuin, että se, jotenkin se ulkonäön, miten se puhuu ja kaiken muun sen pitää täsmää siihen premissiin. Jos se ei täsmää, niin sit se ei toimi, se hahmo. Et silleen. Mut kiitos, että kuuntelitte tämänkin jutun, jos kuuntelit. Moi.